Eli vegaanista juustokakkua tehdään. Mitä me siitä tehdään vegaanista, niin me korvataan pohjaan, kun tulee keksimuraa ja voita yleensä juustokakussa, niin voi tietenkin korvataan sitten kasvirasvamargariinilla. Ja täytteeseen ei tule perinteistä tuorejuustoa, vaan tämmöistä kauratuorejuustoa ja sitten siihen tulee Alpron jotakin jogurttia, tuommoista. Sitten vaahtoutuvaa soijavalmistetta. Ja aloitetaan juustokakun tekeminen murskaamalla digestive-keksejä. Tästä keksien murskaamistavasta ei välttämättä tarvitse ottaa mallia. Tämmönen löytyy siis meidän kaapista. Tämä on joku sipulin pilkkomislaite kai. Mulle hieman tuntematon, mutta Totti on siis tätä käyttänyt aikaisemmin keksien murskaamiseen, niin mä käytän tätä myös. Tämä toimii siis näin, että mä laitan pari keksiä päällekkäin ja sitten tämän tähän päälle. Ja sitten tosta kun hakkaa, niin sitten siitä pitäisi tulla keksimurua. Hyvin jännittävä tapa, mutta näitähän on monia. Jos teillä on monitoimikone, niin siellä saa hyvin murskattua keksit. Tai sitten laittaa pussiin keksit ja siellä sitten hakkaa jollain tylpällä esineellä. Mutta mä teen nää nyt näin. On jähmettynyt yön ajan ja nyt me lähdetään mun äitin luo ja siellä mä koristelen tän kakun mansikoilla, mustikoilla ja mintun lehdillä. Kakusta, eiks vaan? Eli voi suositella lämpimästi. Oli todella, todella hyvää. Tehkää ihmeessä. Nähdään ensi videossa. Heippa!